Tässä videossa katsotaan Moodlen profiilikuvan vaihtaminen ja myöskin kielen ja salasanan vaihto. Ja tuon kuvan kanssa kannattaa huomioida se, että Moodlen profiilikuva on aina neliön muotoinen 100x100 pikseliä. Tässä esimerkissä käyn hakemassa sen Facebookista, eli menen siellä tuonne omaan profiilikuvaani, klikkaan hiiren oikealla ja valitsen tallenna kuva nimellä. Ja hakeudun sitten semmoiseen paikkaan, minne mä haluan täällä koneella sen laittaa. Ja mä nyt haluan laittaa tuonne työpöydälle eli desktopille, koska sieltä se löytyy sitten helposti. Tämä Facebookin tiedostonimi kannattaa vaihtaa selkeämmäksi. Noin. Ja sitten tallenna. Ja nyt tuo kuva on työpöydällä, joten mennään takaisin Moodleen. Ja omaan profiiliin pääsee klikkaamalla tuota omaa nimeä. Täällä valitaan käyttäjätiedot otsikon alta asetukset ja muokkaa tietoja. Tässä vieritetään tuonne alas, jolloin tullaan tänne käyttäjäkuvakohtaan. Ja nyt tänne voi raahata tuolta työpöydältä sen tiedoston tai sitten klikata tuosta plussasta. Ja valitse tiedosto. Ja nyt hakeudutaan sinne työpöydälle tai missä ikinä se kuva sitten olikaan. Valitaan kuvaa ja avaa. Ja sitten lataa tämä tiedosto. Ja nyt se on ladattu ja valitaan vielä tallenna tiedot. Ja niin kuin tuolta oikeasta yläkulmasta huomataan, niin kuva on nyt otettu käyttöön ja se näkyy aina kaikkialla siellä, missä mun oma nimi, käyttäjätunnus näkyy. Salasanan vaihtaminen käy tästä. Annetaan nykyinen salasana ja sitten kirjoitetaan uusi salasana näihin molempiin kenttiin ja lopuksi tallennan muutokset. Haluttu kieli voidaan vaihtaa tästä. Meillä on tässä kaksi kieltä valittavana. Valitaan haluttu kieli ja tallennan muutokset. Ja tällä tavalla tämä käyttöliittymä on nyt muuttunut toisenkieliseksi. Tässä tämä tällä kertaa. Kiitos.